Minasan konnichiwa. Watashi wa ima Tokyo ni imasu. Ja terveisiä Tokiosta. Olen täällä Japanin pääkaupungissa 3 viikon reissulla. Nyt on ensimmäisen kokonaisen päivän ilta, kun olen täällä perillä. Saavuin eilen sunnuntai-päivänä siinä 1 aikaan kone laskeutui Naritan lentokentälle. Hetkinen! Mitä jos palattaisiin ajassa hieman taaksepäin siihen, miten ja miksi meikämatkailija ylipäätään lähti Joensuusta Japanin kamaralle enemmän tai vähemmän yhtenä kappaleena? Jotkut siellä tietävätkin, että olin käynyt Japanissa jo kerran aiemmin. Syksyllä 2016, kun vietin 4 kuukautta vaihto-opiskelijana Kansain alueella. Tuosta reissusta löytyy pari videota tältä kanavalta, jos kiinnostaa millaista Osakan ja Kioton seudulla oli sinä aikana. Tokio jäi kuitenkin silloin vielä kokematta, ja kun vaihto-opintojen 10-vuotisvuosi alkoi lähestyä, tiesin, että halusin palata Japaniin ja nähdä pääkaupungin sekä toisenlaisen vuoden ajan kuin mitä viimeksi. Niinpä varasin ihan muina turisteina lennot Metropoliin huhtikuulle, suunnittelin matkaa reilu puoli vuotta ja lopulta löysin itseni pääsiäissunnuntaina koti Suomea huomattavasti keväisemmästä ilmastosta. Etukäteen jännitin lentokentällä toimimista ja oikeisiin juniin ehtimistä, mutta kaikki sujui ihan sillain ok. Lento itsessään ei ollut mikään maailman mukavin, koska en oikein saanut nukuttua. Ja olin sitten kovin väsynyt ja hikinen ja nälkäinen, kun pääsin tänne, mutta hien sain pöstöä pois ja nälän sain syötyä pois ja väsymyksen sain nukuttua pois 14 tunnin yöunilla. Ja tänään ensimmäisenä päivänä olen ottanut sikäli ihan rennosti, että kun nukuin tosiaan sinne 12 asti, niin olen sitten tässä iltapäivän ja alkuillan käyttänyt pyörimällä täällä majapaikkani lähellä erinäköisissä puistoissa ja kaupoissa ja juna-aseman lähistöllä.
Majoituin koko reissun ajan Kita-kaupungissa, joka nimensä mukaisesti sijaitsee Tokion keskeisimpien alueiden pohjoispuolella. Tokio ei siis hallinnollisesti ole yksi kaupunki, vaan 10 eri kaupungeista koostuva metropolialue, jossa asuu yli 14 miljoonaa ihmistä. Oman Airbnb-yksiöni lähistöllä oli kuitenkin hyvin rauhallista, ja toisaalta alle 10 minuutin kävelymatkan päässä sijaitsi pieni mutta vilkas julkisen liikenteen asema, josta pääsi junalla, metrolla, ratikalla ja bussilla useampaan eri suuntaan. Kävelyetäisyydellä oli myös useampi puisto, joissa vietin maanantaipäivän ihastelemalla kirsikankukkia, Japanin vaahteroita, paikallisia puluja ja tokiolaisten pukeutumista. Kylmään tottuneelle suomalaiselle oli pieni yllätys, miten paljon kerroksia monilla oli yllä, vaikka lämpötila oli päiväsaikaan ainakin 20 astetta. Vähän semmoisia pieniä sopeutumisvaikeuksia aina on aluksi, kun tulee uuteen paikkaan ja sitten se käsitys tai jotenkin se iskeytyy tajuntaan, että minä olen aivan yksin täällä maailman toisella puolella, huolehdin nyt vain itsestäni ja yritän selvitä täällä, yritän saada ruokaa, yritän niin kuin päästä paikkoihin ajoissa sinne, missä minun pitää olla tiettyyn aikaan. Kaikki tutut on jossain siellä Suomessa tai muualla päin maailmaa. Ja tällaista tämä nyt on, tulevat 3 viikkoa, joten mutta toisaalta sitten aina kun muistaa syödä ja muistaa nukkua hyvin, niin kaikki näyttää ihan valoisalta. Aion viettää oikein mukavat 3 viikkoa. Käyn katsomassa nähtävyyksiä, fiilistelen näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hei hei!